Jaakko, ja tänään kuvaillaan BF2 ja tämä on toinen osa ja voi perse, kun nää äänet on nyt vähän hiljaisella, eikö siis kovalla. No niin, nyt on hyvät. Elikkä tänään kuvataan BF2 ja niin pelataan tätä semmonen yksi matsi. Ja tää on tosiaan toinen osa. Mitä vittua? Häh? En mäkään mukaan osunut siihen. Ai niin, jo kahvi on myös mukana. Voi helvetti. Siinä on, miten joku tommonen tiivitaava voi tappaa mut noin vaan. Tuukko sä kyyti? Tulet ilmeisesti. No. No et vissiin sitten. Jumalauta, mikä jätkä. Voidaan mennä tänne ylös kämppimään. Hetkonen, oliko tuossa ukko? Ei ollut. Pitäkää kahta, onko tänne päässyt ketään. Mä kyllä veikkaan, koska tuolla ylhäällä on meidän lippu. Eiku hetkonen, onko se tässä? Eiku se on ollut tässä, niin... Joo. Mä eniten tykkään tässä BF2:ssa... ajella kaikilla näillä erilaisilla hui saatana vehkeillä. Hui vittu, ei saatana, ei vittu. Hienosti jäin tuohon. Nyt se lähti. Voiko joku respawnaa mut? Vieläkin pitää laittaa vähän ääniä hiljemmalle. Ja pahoittelen, jos mun puhe ei kovin hyvin kuulu, koska... No... Molemmat vanhemmista on kotona, niin en kehtaa täällä hirveemmin niinku... pitää kovaa ääntä, kun... Vähän sit ihmettelee, että... mitä hittoa mä täällä metellyn, tai niinku puhun yksin. Koska mut... niinku... vanhempien huone on tossa ihan mun huoneen vieressä. Ja olohuone on aika lähellä mun huonetta, niin en voi kovin kovasti puhua. Ja se on, mä nyt vähän pahoittelen, että kun mä en nyt tässä paljon tappoja tuu saamaan ikinä. Eli mä oon niinku aloittelija. Että tässä näette periaatteessa mun kommelluksia tai muuta saibaa, niin... Tää video tosiaan... Tää kestää... Voi vittu, siis tässä ei tule yhtä mitään. Tässä on tässä muutama päivä, kun mä en oo kuvannut, niin... Ei tästä tuu helvettiinkään. Tuutteko te kyytiin vai ette? No ette näköi. Ei siinä, vitu hinta. Niin, saajan mä yhden pois. Ei nyt tää ei crashen. Pientä FPS-droppia. Oho, se olikin... Ei vittu, tää leikkas kiinni. Joko... Ei, miksi tää ei voi kääntyä enempää? Paskaa. Räjäähän nyt. Äkkiä. Voi jumalauta, jos mä saisin nyt tää edes räjäytettyä.
Ei ihan leikannutkin. Hui vittu, nyt äkkiä tänne. Räjähny paskaa. Mikä sinä on, että sä et voi räjähtää? Noni, äkki. No. Missä se on? Hallo. Ui, suututu. Perhana. Helvetti. Se lenti mukavasti katolla. Sieltä ei kukaan näkyy pelastamaan. Ja kolmas osa tulee aika pian varmaankin. Tää toinen osa tulee varmaan huomenna, eli maanantaina. Kesäkuun toinen päivä. Ai niin, sori toi alku meni vähän sönkyttäessä, mutta jos olette katsonut loppuun tämän videon, niin kertokaa tonne alas, miten saitteko hyvät todistukset. Itellä oli 9 päättä ja sitten niinku päättötokarin sain. Ihan hyvää sitä. Kyllä sille nyt jonnekin kouluihin pääsee. Ja kertokaa teidän kesälomasuunnitelmia. Itellä on koko kesä töitä. Ja sit niinku jos teilläkin on kesätöitä, niin kertokaa ihmeessä missä olette. Tai jota itse on semmosella taloyhtiöllä. Puhelin ilmoitti, että sit kun mä koitan kuvata alle 10 minuuttia, niin puhelin ilmoitti sitä, kun mä otin nyt vähän aikaa. Ja ei vittu, mitenköhän tonne pääsee. Niin, kertokaa mitä aiotte tehdä kesälomalla. Perkele. Vittu. Ja niin, onko teillä kesätöitä? Onko teillä kesäsuunnitelmia? Ja vittu. Tää nyt ei onnistu. Pääseekö täältä? Ei vittu, tässähän nää menis. Niin. Vittu, no hyvä on tähän lopettaa video. Eli katsokaa teidän kesäsuunnitelmat, onko teillä kesätöitä ja jienne. Se on minun puolestani.